Moi, mä oon Tomi. Tää on Parempia nettivideoita osa 2. No jano. Nää ulos. Viimeksi katsottiin kuvaushommia ja tänään keskitytään enemmän ääneen. Mulla on tässä pöytä täynnä kaikenlaista äänikamaa, mutta tänään me tehdään tästä hommasta simppeliä. Mä näytän teille yksinkertaisimman tavan parantaa teidän äänenlaatua videoissa. Ensimmäinen asia, hommatkaa kamera, jossa on mikkiliitäntä. Silloin teidän ei tarvitse synkkailla teidän audioita jälkeenpäin. Sitä käytätte esimerkiksi jotain tämmöisiä ulkoisia äänityslaitteita. Säästätte aikaa editissä. Sitten hommaatte tämmösen videomikrofonin, jonka saa kätevästi tuohon kameran päälle. Näin. Mut juttu on siinä, että jos se on kiinni teidän kamerassa, niin se jää yleensä tosi kauas siitä, kuka puhuu. Elikkä ottakaa se irti kamerasta ja hommaatte jatkojohdon. Ja nyt kun jos te lähdette tekemään haastattelua, niin ottakaa mikrofoni kauniiseen käteen ja pääsette sen kanssa huomattavasti lähemmäs. Mennään kokeilemaan. Mä haluan jätskiä. Mä löysin meille nyt haastateltavaksi Tähtisen Iidan, joka on meillä projektipäällikkönä täällä Presiksellä. Moi! Moikka! Miten sä hyödyntäisit tämmöstä informatiivista, haastattelutyyppistä videota netissä? Mä lähtisin miettimään, että missä kanavissa tää kannattaa jakaa, että tän ympärille syntyisi mahdollisimman paljon semmoista hyvää pöhinää. Elikkä mä laittaisin tän ensinnäkin blogiin, koska ihmiset seuraa blogeja omien mielenkiinnon kohteidensa kautta. Elikkä blogissa sä tavoittaisit ne ihmiset, ketkä on kiinnostunut sun aiheesta totta kai. Ja lisäksi mä laittaisin jonkun ytimekkään twiitin Twitteriin tästä, että mulla on tällainen video täällä on blogissa, mitä kautta mä saisin lisää massaa siihen sen videon ympärille. Ja jos mun sisältö on tarpeeksi kiinnostavaa, niin ihmiset lähtee sitten keskustelemaan sen ympärillä ja mahdollisesti myös jakaa sitten aina tätä videoa eteenpäin. Kyllä, eli yritetään saada se sitten niinku omalla painollaan ihmisten avulla leviää. Tämähän se kaikista paras juttu aina olisi. No niin, hyvä. Joo. Jumankekko. Äänihän tässä oli tietysti se pääasiallinen pointti tässä jaksossa, eli eikö tää kuulosta ihan hyvältä? Mä me ettiin lisää ruokaa.